Vahvan käytännön kokemuksemme ansiosta suunnittelemme varmasti toimivia ja kustannustehokkaita ratkaisuja. Teemme sähköurakointia kiinteistön omistajille, rakennuttajille ja rakennusliikkeille saneerauksista suuriin hankkeisiin. Olemme asiakkaidemme rinnalla koko kiinteistöjen elinkaaren ajan. Teemme sähkö- ja automaatiojärjestelmien määräaikaishuollot, vikakorjaukset sekä järjestelmä- ja tilamuutokset. Paras automaatio on käyttäjälle huomaamatonta. Missiomme on tehdä tilojen toiminnasta laadukasta ja mukautuvaa. Olemme vahvasti mukana autoilun sähköistymisessä. Latausasemien asentaminen ja latausvalmiuksen rakentaminen taloyhtiöihin on meille jokapäiväistä työtä. Sähköistä talotekniikkaa alusta loppuun. Liittäjä